No niin, se on Toke kameran takana, morjesta. Morjesta. Puistofudiksen, onko kolmas kierros nyt menossa? Toinen kierros. Tasainen peli oli, ei voi mitään. Paikkoja oli, tehdä vaikka kuinka perkeleesti, mutta ei osaa, niin ei osaa. Pilkku kisa käynnissä ja lähdetään kattoon, miten käy. Sami ensimmäisenä vuorossa sieltä. Oi! Sinne kolmahan oikein nurkkaan meidän oikeeseen rakkarin tekee sitä paikkaa. Oi! Hyvä! Hyvä, mä ratkaisen. Ei saata. Itseluottamusta löytyy. Lipponen, paineita, mutta sun on pakko onnistua, sulla ei muuta vaihtoehtoa. Lipponen vaihtaa oikeeseen yläkulmaan. Oliko nurmi vähän huono? Joo. Nurmi petti alta vähän. Oliko siellä kameran ei saa pienen saada vielä vetää? Joo. Toi molarikin oli iso. Oli samassa kamerassa. Tarvii olla aina tarpeen. Usein heti. Olli. Olli, mistä pasuri kärkinen? Oi, kato, ratkaisu. Jaromir Jaager eli Jose Kreutzer ampuu viimeisenä ampujana. 1-0 tilanne jäihille 2 vetäjän jälkeen. Tästä verkot Tötterölle ja Puistokaapin 3. kierrokselle selkeästi. Silloin varmaan parempi vetä. Jumalauta! Nyt mikä torjunta. Ei olekaan, kuka on seuraava. Se ottaa sen seuraavan. Se tykkää heittäytyä näköjään tuonne oikein. Hyppäs se tuonne vasempaan. Pakko on hoitaa, kun ei osata maalia. Pakko sulle makseta. Niin maksetaan. Tästä mä maksan. Joku haisee vähän viinalle. Kuka se voi olla? Ville Kivimäki, nopeat ottelun jälkeen. 0/3 maalit kaverilla. Mikä fiilikset? Erittäin hyvä. Kerrankin voitto. Salaisuus toi viimeinen rebound-torjunta, niin mikä siinä oli se juttu? No näitä on tossa talviharjoiteltu jo. Että Joo. nää on aina yhtä pahoja nää jutut. Ei mitään, kiitoksia. Kiitos.